katsotaanpas nyt ainakin Muutamia vähän papuja pizzoja, ja sitten vähän pähkinävoita ja leseitä. marmelaadia. Hei, Michelangelo, ajattele välillä terveyttäsi. Sinä söit juuri eilen pähkinävoi marmelaadipizzaa. Ei pidä paikkaansa, sen suklaavanukas karamellipizzaa. Okei, rouva, praat pussiin ja heti. Saisko olla paperi- vai muovipussi? Älä siinä viisastele, toimii. Hyvä, mutta älkää teko pahaa. Michelangelo, katso. Kassalla on vähän vipinää. Nuo jätkän käppänät ryöstävät kauppaa. Mutta eivät kauan. Näytetään niille vähän kilpikonnien rosvan vastustustaktiikkaa. Jahai! Tadaa! Keitä te oikein olette? Tulimme vain viemään nämä roskat ulos. Painukaa itse, hyypiöt. Ai, te haluatte ruveta leikkimään vai? Väistä jos ehdit! Tätä myös! Niin minä teinkin. Väistäpäs tätä! No niin, myöhästyitpäs. Mene pois sitä Munia. Oho, sinipukuiset pojat tulossa. Taitaa olla parasta häipyä. Kyllä, mutta ennen sitä. Päästäkää meidät ulos täältä, hei, ei. Noin, lahjapaketti poliisille.